Moikka moi! Ja nyt me ollaan mun Annin kanssa, tai siis mun kaverin kanssa, eli Annin, minkä kanssa me tehtiin se kyselyvideo. Me ollaan rullallistamassa nytten, ja meidän yksi toinen kaveri meni jonnekin tonne päin. nyt mua rupesi niinku synkyttää. Sama. Eli Ja meitä vähän niinku huolettaa, miten se niinku pärjää. Se on rullaluistimella kuten mekin. niin, että se kaatuu niin. Me ei tiedä missä se sitten on. Mutta kuitenkin nyt me ollaan rullaluistelemassa. Ja oikeesti meitä niin huolettaa Ankka. Haluan vähän tänään viivana, että mä haluaisin tuota anteeksi. Sori katsojat. Kerrotaan nyt ihan kaikki mitä meillä on tapahtunut, niin minä kerron Ei tässä oli jossain se... Eikö oliko? Ei se mato ollut tässä. Siis tuolla kun me käytiin kysyssä mun kaveria, joka on meidän luokalla, niin kun me käytiin sitä kysyä, niin siinä me mentiin rullaluistimella kysyä myös sitä, niin sitten Ai tuolla se onkin. eikö tää video ehkä loppuu tähän. No niin, eli Heippa. morjens. Tehdään Heippa. joskus uudestaan, eli moi.